kaivoslaboratorioon. Asentajana sinulla on tärkeä osa maailman energiankulutuksen vähentämisessä ja ilmastonmuutoksen hillitsemisessä. Katsotaan nyt, miksi näin on. Vaihtamalla vanhan kiertovesipumpun voi säästää energiaa jopa 75%. Saman verran energiaa veisi koko vuoden päällä oleva televisio. Katsotaanpa tätä esittelyä. Siinä verrataan vanhan ja tehokkaamman kiertovesipumpun energiankulutusta. Käynnistetään ensin niistä vanhempi. Wattimäärät suorastaan kasvavat silmissä. Käynnistetään seuraavaksi tehokkaampi kiertovesipumppu. Kas näin. Wattimäärät ovat laskeneet merkittävästi. Yhden kiertovesipumpun vaihto ei välttämättä tunnu vielä kovin suurelta muutokselta. Kun kuitenkin huomioidaan kaikkien asentajien vuodessa tekemät vaihdot, saavutetaan jo merkittäviä energiansäästöjä. Yli puolessa vanhoista lämmitysjärjestelmistä, kuten kattiloista tai lämpöpumpuista, on Grundfos-kiertovesipumppu. Kiertovesipumpun vaihtaminen on helppoa ja Grundfos tarjoaa erilaisia työkaluja sopivan vaihtopumpun etsimiseen. Kun siis lähdet seuraavan kerran huoltamaan lämmitysjärjestelmää, tiedät, että voit tehdä samalla oman osuutesi ympäristön hyväksi. Kiitos käynnistä Grundfos-laboratoriossa. Nähdään pian uudestaan.